No niin, tervetuloa katsomaan semmoista toista jaksoa tästä FIFA 14 Road to Glory. Eli tässä jaksossa mä ajattelin, että kokeillaan tämmöistä englantia ja... Niin. Ekänä tulee vasta Atletico Madrid. Ja englantihan on päässyt tuon World Cupiin ja... mun mielestä ihan hyvä joukko ja vois päästä vähän ehkä vaikka... Vaikka semifinaaliin asti, mutta en mä usko, että ne voittaa tuolla joukkueella mitään. Mutta joo, tästä tulee ensimmäinen tuota hyvä tilanne tässä pelissä. Sitten Welbeck saa pallon. Welbeck vetää, mutta se on Danny Welbeck, se ei osaa vetää päin maalia. Se on kyllä huomattu Manuskin, ja sitten Starwich saa ihan mahtavan paikan, mutta ei pysty tuostakaan vetää maali. Mutta ei vaan mitään. Ja niin. Kaksi musta miestä ei saanut palloa. Joo, not racist, mut tässä on taas mahtava paikka ja sieltä tulee Sterling ja Sterling saa sen pallon sisään. Ja oli aika mahtava syöttö sieltä, kuka se oli ikään, tai siellä Rooney, en ole ihan varma. Joo, 1-0 Englannille ja ihan hyvä alku tähän erään. Joo, tää vasteista ei ollut mikä on maailman paras. Et joo, tää erä päättyi 0-1, mä ajattelin, että mä tein tässä vähän vaihon. Mä en muista, mitä mä tein tässä enää, mutta mä taisin vaihtaa. Mä en muista, mitä mä tein, mutta kuitenkin. Tästä tulee Atletico Madridin, niin toi tää ensimmäinen hyvä tilanne. Se tulee yksi hyvä veto, mutta hard torjuu, mutta tää kulma oli jotenkin outo. Mä tiedän, että kuka ei ottanut Diegostaa kiinni, se on niitä paras hyökkää, mutta... Tai toiseksi paras, mutta David Villa lähti jo sieltä. Mut joo, hyvin saatan osoitettu yhteen Atletico Madridin. Mutta sit tulee mun tilanne. Tässä menee, mä oon hermostunut ihan hirveästi, mutta 86 minuutilla. Danny Welbeck, mahtava syöttö Rooneylle. Rooney tulee, vetää. Se tulee ja Gerrard. Gerrard vetää 87 minuutilla 2-1. Mulla on kyllä hermostunut tässä, kun tää vastaukseja oli ihan huonoja. Se ei ikinä sano mitään hyvää tilannetta, paitsi tuo yhden. Onneksi saatiin tuosta 2-1. Tää oli kyllä ihan ansaittu, voitto mulle. Meillä oli... Mut niillä oli kyllä possessioita enemmän, sen mä tiiin, mutta... Ne ei tee ikinä mitään, ne vaan pyörskii omalla alueella. Syötteli vaan. Mut ei ne ansaudu voitto, niin se on ikinä hyökkäyksestä mitään aikaa. Ne päässyt ikinä edes mun rankin alueelle. Mutta joo. Tässä oli tämmönen jakso ja nähdään sitten seuraavalla kerralla. Moro!